Mitä on voima? Kappaleen liikkeeseen saava työntö tai veto on voima. Voimat eivät ainoastaan saa kappaleita liikkeeseen, ne voivat myös kiihdyttää tai hidastaa niiden liikettä, muuttaa liikkeen suuntaa tai kappaleen muotoa. Mitä suurempi voima on, sitä suurempi on yleensä sen vaikutus kappaleeseen. Painijat kohdistavat toisiinsa voiman yrittäessään työntää tai vetää toisiaan. Jos he käyttäisivät samaan aikaan vastakkaisiin suuntiin täsmälleen yhtä suurta voimaa joko työntämällä tai vetämällä, he olisivat hetken tasapainotilassa ja kumpikaan voima ei saisi aikaan liikettä. Voiman kaava. Tasapaino. Kääntävät voimat. Momentin periaate. Voiman mittaaminen. Voimien resultantti. Voimasuunnikas. Vetovoima. Kaikkien aineen muodostamien kappaleiden välillä vallitsee vetovoima. Maan vetovoima vetää alaspäin kaikkea maanpinnalla olevaa ja siitä johtuu kappaleiden paino. Vetovoima, jonka yksikkö on muiden voimien tavoin newton, vaikuttaa maanpinnalla 1 kilon kappaleeseen 9,81 newtonin voimalla. Maata kiertävällä radalla olevien astronauttien on totuttava näennäiseen painottomuuteensa, joka johtuu maan vetovoiman aikaansaamasta vapaasta pudotuksesta. Tässä filmissä astronautit ovat yhdysvaltalaisella Skylab-avaruusasemalla, joka laukaistiin maata kiertävälle radalle vuonna 1973. Astronautit asuivat asemalla kuukausia ja tutkivat painottomuuden vaikutuksia ihmiselimistöön, eläviin soluihin ja erilaisiin aineisiin. Painopiste. Vetovoiman keksiminen. Vetovoimalaki. Paine. Jos kohdistat johonkin kappaleeseen voiman, saat aikaan paineen. Paineen suuruus riippuu kahdesta asiasta, voiman suuruudesta ja ennen kaikkea siitä, minkä kokoiselle alueelle voima kohdistuu. Mitä pienempi alue, sitä suurempi paine. Tämä periaate selittää esimerkiksi, miksi piikkikorot uppoavat puulattiaan ja vahingoittavat sitä. Se selittää myös, miksi kamelin suuret lättäjalat estävät sitä uppoamasta aavikon hiekkaan. Paine ja nesteet. Paineen käyttö. Pascalin periaate. Paineen kaava. Mitä on liike? Kaikki aine on liikkeessä. Jopa kivien ja rakennusten kaltaisissa kappaleissa, jotka näyttävät olevan paikallaan, on atomeja, pieniä hiukkasia, jotka liikkuvat hiukan eli värähtelevät. Jotkut liikkeen muodot näemme sen sijaan selvästi. Maa liikkuu auringon ympäri ja koko maailmankaikkeus laajenee. Kaikki liike vaatii voimaa alkaakseen,
muuttaakseen nopeuttaan tai suuntaansa tai pysähtyäkseen. Vuoristorata-ajelun jännitys syntyy nopeuden ja sen suunnan äkillisistä muutoksista. Vaunuun vaikuttavat vaihtelevat voimat työntävät ja vetävät matkustajia sivuun suoraviivaisesta liikkeestä. Vaunua vetää alaspäin vetovoima, voima joka vetää kaikkia kappaleita kohti maata. Vaunu syöksyy alaspäin, kunnes se saavuttaa laakson pohjan, mistä rata nousee jälleen ylöspäin. Nopeat muutokset saavat matkustajat huojahtelemaan vaunun kulkiessa pitkin rataa. Kiihtyvyys. Ikiliikkuja. Vauhti ja nopeus. Vauhdin kaava. Dynamiikka. Dynamiikka on osa fysikaalisia voimia tutkivaa mekaniikkaa. Dynamiikka keskittyy kappaleiden liikkeitä aiheuttaviin voimiin. Tällaisia voimia on useita erilaisia, esimerkiksi vetovoima ja kitka, jotka saavat aikaan monenlaisia liikkeitä. Syntyvä liike riippuu sen aiheuttavien voimien suuruudesta, suunnasta ja vaikutusajasta. Kun biljardikeppi kohdistaa palloon voiman, pallo alkaa liikkua suoraviivaisesti, kunnes se osuu toiseen palloon vinossa kulmassa. Silloin valkoisen pallon suoraviivaisen liikkeen suunta muuttuu. Osa valkoisen pallon liikemäärästä siirtyy törmäyksessä punaiselle pallolle. Valkoisen pallon vauhti hidastuu ja lopulta se kitkan vaikutuksesta pysähtyy. Inertia. Kitka. Liikemäärä. Liikemäärän säilyminen. Liikemäärän kaava. Aerodynamiikka. Bernoullin periaate. Ympyräliike. Pyörittäessäsi painoa narun päässä, joudut vetämään narusta pitääksesi painon pyörivässä liikkeessä. Veto synnyttää voiman, jota sanotaan keskihakuvoimaksi. Ympyräliike on seurausta narun välityksellä sisäänpäin vaikuttavasta voimasta. Ympyräliikkeessä olevan kappaleen liike on aina seurausta keskeisvoimasta. Kaikki liikkeessä olevat kappaleet liikkuvat suoraviivaisesti, ellei mikään voima vaikuta niihin. Gyroskooppi. Prekessio. Liikemäärä momentti. Resonanssi. Kaikki kappaleet värähtelevät tietyllä taajuudella. Heilurin heiluminen on selvästi havaittava liike, mutta myös hiukkaset, joista kappaleet koostuvat, voivat värähdellä. Resonanssi syntyy, kun kappaleen värähtelyt osuvat yksiin muiden samanlaisten värähtelyjen kanssa. Tämä on syy, miksi sotilaat eivät koskaan marssi sillan yli samassa tahdissa. Marssimisen aiheuttamat värähtelyt voisivat kasvattaa sillan värähtelyjä ja aiheuttaa sen sortumisen. Vuonna 1940 Washingtonin osavaltiossa Tacoman salmen yli vastikään rakennettu riippusilta romahti kovassa tuulessa. Sen suunnittelussa ei ollut otettu huomioon resonanssin vaikutusta. Voimakkaiden tuulten värähtelyt osuivat yksiin betonisillalle ominaisten värähtelyjen kanssa ja saivat sen resonoimaan. Resonanssi sai sillan kiertyvän ja kääntyvän liikkeen voimistumaan, kunnes silta katkesi ja putosi jokeen. Heilurit.
Mitä on voima? Kappaleen liikkeeseen saa. Mitä on energia? Kaikki tapahtuu energian ansiosta. Ilman sitä maassa ei olisi elämää. Energian lukemattomat eri muodot, kuten kemiallinen energia, valoenergia ja ydinenergia, tunnetaan jo nykyisin. Useimmat energiamuodot voivat muuttua toisikseen. Silloin kun energia muuttuu muodosta toiseen, tapahtuu asioita, eli tehdään työtä. Auton polttoaineessa oleva kemiallinen energia voi esimerkiksi muuttua mekaaniseksi energiaksi, lämpöenergiaksi, sähköenergiaksi ja äänienergiaksi, kun moottori käynnistetään. Työ ja teho. Työn kaava. Tehon kaava. Energian säilyminen. Energiakriisi. Energiamuodot. Tutkijat jakavat energian eri muotoihin, joita ovat esimerkiksi lämpöenergia, joka nostaa aineen lämpötilaa, sähköenergia, joka kuljettaa varausta virtapiirissä, ja kemiallinen energia, jota on polttoaineissa. Auringosta tulee säteilyenergiaa, kuten valoa, lämpöä ja ultraviolettisäteilyä. Tämä energia muodostaa sähkömagneettisen spektrin. Ydinenergia. Lämpöenergia. Valoenergia. Kemiallinen energia. Kineettinen ja potentiaalienergia. Aallot. Jotkut aallot kuljettavat energiaa saamalla aineen värähtelemään. Niitä on kahdenlaisia. Poikittaiset aallot saavat aineen pienet hiukkaset värähtelemään kohti suorassa aallon etenemissuuntaan nähden. Pitkittäiset aallot saavat hiukkaset väreilemään aaltojen etenemissuunnassa. Sähkömagneettiset aallot, kuten röntgensäteily, eivät tarvitse ainetta kuljettaakseen energiaa. Aaltojen mittaaminen. Aaltoyhtälö. Aaltojen käyttäytyminen. Tämä on heijastumista, joka aiheutuu aallon kimpoamisesta esteestä. Voimme nähdä aallon taittumisen sen tullessa matalaan kohtaan, jolloin sen nopeus ja suunta muuttuu. Difraktio tapahtuu aallon kulkiessa kapeasta raosta ja levitessä sen toisella puolella. Interferenssi johtuu kahden identtisen aallon menemisestä päällekkäin. Sähkömagneettiset aallot. Röntgensäteilyn löytyminen. Radioaaltojen keksiminen. Mitä on energia?